Sunnuntaita vaan kaikille. Testataanpa tämmönen Amissan juhlalihapiirakka. Mä tein tuossa vähän valmisteluja. Täytetään tämä hetkisen kuluttua. Siinäpä on lihis lämmitettynä. Laitetaan sitten siihen paistettua kananmunaa. Pari kappaletta noin. Sitten paistettua pekonia. Paistelin paketillisen pekonia tähän ja luonnollisesti paistovaiheessa hän täyttyi muutama pekoni myös kokin suuhun mennä. No, otetaanpas vielä parit pekonit siihen. Sitten laitetaan vähän ketsuppia. Noin. Oho. Sitten laitetaan sinappikurkkusalaattia. Noin. Sitten sipulia tähän. En viittinyt kuvailla noita pekonin ja kananmunan paistoja, kun niissäpä nyt ei paljon ole kuvailemista. Tosiaan tuohon sipulia. Kohan siinä alkaisi olla ihan mukavasti. Ja muutama kurkkusiiva. Noin. Ja sitten vielä tämmöstä American hamburger soosia. Tuohon, oho. Noin. Ja eipä siihen nyt tällä kertaa tai muuta viittiä. Isketään kansi päälle ja siirrymme pöydän ääreen. Lihishän on nyt siinä ja juomana on maitoa tuossa ja näin. Olentanpa siitä testaamaan, että minkälainen tästä tuli. Aika hyvän näköinen, vaikka itse sanonkin, niin on. Katsotaanpa siitä. Saako tästä miten otettua? Leveääkö tämä ihan käsiin? Otetaanpa siitä ensimmäinen. Tässä palassa ei vielä taida sitä jauhelihaa täytettä olla, mutta lämmitin tuon lihiksen vaan mikrossa. Meinasin, että käytän sitä vielä paistinpannulla tuossa vähän, niin siihen olisi tullut semmoista paistopintaa, mutta en sitten kuitenkaan käyttänyt, kun oli nälkä, jaksanut ruveta värkkää enää enempää.
tää lihis, niin tota, tuo kuori niin ei ole kyllä kauhean hyvän makuinen, että tuo pinta, että katsotaanpa tuosta, kun tuossa on tuota, no, jauheliha täytettäkin, niin no ihan kohtuullinen silleen kokonaisuutena, että vähän hankala tätä on syödä näkyy. Hankala syödä tälle haarukalla ja veitellä. Olis mennyt kääriä semmosen paperin johonkin. Mutta niin. Ihan hyvä. Ihan hyvä tämä on, mutta tosiaan näillä täytteillä, mutta tuo lihapirkan maku itsessään ei kyllä hirveä hyvää ole, että ne on ne niin sanotusti normimmat, ne pienet lihapiirakat, niin ne on melkein paremman makuisia kuin tämä. Tuota niin. Otetaanpa siitä vielä palanen, niin kuinkas teillä katselijat on viikonloppu mennyt? Teillä oli tuossa perjantaina piti käydä yksi reissu ja näin, mutta muuten ei ole mitään ihmeempiä ollut, että tota. Uutta viikkoa kohti ja sehän tota joulukuukin on alkanut jo, että joulua kohti. En kyllä oo. Kuten moni teistä tietää, niin minä itse en kyllä ole jouluihminen ja näin, mutta niin katsotaanpas nyt sitten, mitä sitä jouluna keksii. Tässä on yksi tilanne vähän päällä, niin ei vielä ole tullut tehtyä suunnitelmia, mutta ei siitä sen enempää, että näin. Joo, tämmönen tosiaan lihapiirakka homma ja tosiaan niin tälle Amisson juhlalihapiirakka, mikä tämä oli, niin tälle lihapiirakalle itsessään voisi antaa jonkun 2/5, että joskus niitä pienempiä lihapiirakoita, mitä se maksaa vajaa 2 euroa se paketti, niin niitä joskus ostaa ja lämmitä ihan vaan sen lihapiirakan silleen, leikkaa halaki ees ja näin, ja lämmitä sen ja laita siihen vaan päälle sinappia ja ketsuppia ja syö silleen niin välipalana. Ne on ihan hyviä silläkin, mutta tämä on vähän semmonen, että tämä ei kyllä ilman täytteitä ja näin, niin ei ole oikein häppä. Mutta tälle kokonaisuudelle, näille täytteiden kanssa näin, niin annetaan tälle semmonen 4/5 sitten, että kyllähän jotain voisi vähän lisääkin olla ja näin, vähän tuommoinen sotkunen syötäväkinhän tuo on. Mutta niin tämmöiset testit nyt tähän sunnuntai-iltaan ja tuota, hyvää tulevaa viikkoa vaan ihan kaikille ja palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.